Hei ja tervetuloa katsomaan uutta tutoriaalia. Tällä kertaa on taas luvassa tällainen tosi kysytty tutoriaali. Ja luvassa on tällä kertaa virkattu korvahuppu. Oikeastaan siitä lähtien kun mä tein niitä ensimmäisiä virkattuja korvahuppuja sillä yhdellä Work with Mellä, ne oli vaan sellaisia kokeiluja, niin siitä lähtien multa on kysytty, että voinko tehdä virkatusta korvahupusta tutoriaalin. Ja tässä kohtaa mä oon jo tehnyt näitä yli 10 kappaletta, niin voin sanoa, että mä nyt niin kun osaan tehdä näitä ja pystyn tekemään jonkunnäköisen tutoriaalin tästä. Tokihan siis yleensä virkatuissa siihen olisi olemassa joku kaava, eli missä olisi kaikki niinku silmukkamäärät ja kullekin riville minkälaisia silmukoita tulee. Mutta mä en oo niin edistynyt virkkaaja vielä. Ja tää on enemmänkin sellainen, että teen tän niinku enemmän päästä on mulla nyt tuossa paperilla niinku vähän ylhäällä, jotta niinku suunnilleen mille riville tulee mitäkin. Mutta kuitenkin tätä kysyttiin niin paljon, niin koitan nyt toteuttaa tällä tyylillä, mitä mä nyt teen näitä. Mutta lähdetään nyt tällä tämän hetken osaamistasolla liikkeelle. Ja ei muuta kuin aloitetaan sitten vaan tää tutoriaali. Ja mitä siihen virkattuun korvahuppuun tarvii, niin oikeastaan ainoa asia mitä sä tarvit on lankaa ja virkkuukoukku. Mä ajattelin tällä kertaa tehdä tällaisen pinkin korvahupun. Ja mä ajattelin siihen käyttää pohjavärinä tätä niinku vaaleampaa pinkkiä. Ja sitten mä tykkään tehdä vähän niin kuin yleensä tummemmat reunat siihen huppuun. Niin sen takia mulla on tässä tällainen tummempi pinkki. Eli tästä tulee sitten vaan ne reunat. Mutta pääasiassa käytetään siis tätä vaaleampaa pinkkiä. Sitten me tarvitaan virkkuukoukku. Mä käytän tällaista 3,5 millistä virkkuukoukkua. Täällä mä sain tehtyä silleen aika sopivan kokoisia niin kuin mun hepoille. Mutta jos teidän tarvii tehdä esimerkiksi isompaa korvahuppua, niin sitä saa suurennettua jo pelkästään sillä, että ottaa isomman niin kuin virkkuukoukun. Mä oon tehnyt muutaman isomman korvahupun niin kuin isommalle hevoselle, niin mä käytin 4,5 millistä virkkuukoukkua. Sitten niitä korvia varten, ne voi joko virkata, mutta mä teen ne yleensä kankaasta. Sitten vaan lähdetään tekemään. Mä näytän tässä sitten tehdessä teille, että mitä nämä niinku silmukkatyypit on, mitä tässä käytetään. Mutta käytetään sellaisia kuin kiinteä silmukka ja piilosilmukka. Elikkä aloitetaan sitten hupun tekeminen. Otetaan tää lanka, mistä me tehdään se hupun pohja. Ja mä aloitan ihan silleen, että mä teen tähän tällaisen silmukan. Ja mä tykkään jättää siihen vähän häntää, jotta sen saa sitten pääteltyä paremmin. Eli siis mä tein ihan tällaisen tavallaan vetosolmun. Tähän aloitussilmukkaankin on aika monia tapoja, että miten se voi tehdä, mutta mä teen tällaisen ihan yksinkertaisen vaan. Ja sitten tosiaan tätä mun korvahuppua varten, mikä on sopivan kokoinen mun hevosille, niin on tosiaan tämä aloitussilmukka. Laitetaan se tähän koukkuun. Ja sitten tää pitkä pää, joka tulee siis täältä lankakerältä, niin mä teen siitä 4 silmukkaa tähän lisää. Eli otan langan koukulle ja vedän sen tästä silmukan läpi. Eli siinä on nyt 1. Ja sitten vaan 2, 3 ja sitten 4. Eli tää olisi se alku sille korvahupulle. Ja tää on se kapein kohta siitä korvahupusta, että tästä sitten lähtee levenemään kohti niitä korvia. Ja sitten seuraavat 2 riviä, eli 2. ja 3. rivi, niin mä teen silleen, että mä aina lisään tähän riviin 1 silmukan. Eli meillä on tosiaan tää aloitus nyt tässä. Ja siis tehdään kiinteillä silmukoilla. Eli kiinteä silmukka on sellainen, että pistetään tästä seuraavasta silmukasta läpi. Ja sitten otetaan täältä lanka koukulle. Ja vedetään se tästä silmukan läpi. Ja sitten otetaan uudelleen lanka koukulle. Ja sitten vedetään näiden molempien läpi. Eli näin. Siinä on kiinteä silmukka. Eli tämä niin sanottu normaali silmukka, mitä me käytetään tässä. Ja tehdään tuohon seuraavaan sitten se silmukan lisäys. Eli taas ihan normaalisti laitetaan tästä silmukan läpi ja otetaan lanka koukulle. Vedetään silmukan läpi niin, että meillä on nyt 2 silmukkaa tässä koukulla. Sitten taas täältä otetaan lanka koukulle ja vedetään näiden molempia silmukoiden läpi. Ja sitten kun me halutaan lisätä se silmukka, niin sitten me vaan tähän samaan silmukkaan, eli mihin me tehtiin jo 1 kiinteä silmukka, niin tehdään siihen toinen. Eli ihan normaali kiinteä silmukka siihenkin. Eli siinä on nyt 2 silmukkaa tässä samassa kohtaa. Saatattekin siitä nähdä. Tossa on 1 silmukka ja sitten tuosta tulee tää toinen. Sitten vaan tää rivi loppuun ihan normaalilla kiinteillä silmukoilla. Tää alku on muuten tosi hankala nyt näyttää, kun mulla ei ole silleen, mä en saa pidetty tästä vielä kunnolla kiinni, kun tää on niin pieni. Eli tässä on tosiaan tää meidän ensimmäinen rivi, tämän näköinen. Käännetään toisinpäin. Eli mennään nyt toiseen suuntaan ja tehdään 3. rivi. Samaten myös tälle 3. riville lisätään 1 silmukka. Eli tehdään nyt se vaikka tähän ensimmäiseen silmukkaan. Eli ihan 1 normaali kiinteä silmukka ja sitten toinen samaan silmukkaan. Näin.
Ja sitten vaan nämä loput silmukat ihan normaalisti kiinteiksi silmukoiksi tästä. Eli näin. Taas lisättiin tosiaan tänne rivin keskelle yksi silmukka lisää. Ja sitten taas käännetään toisinpäin aina kun ollaan rivin lopussa. Ja tehdään 4. ja 5. rivit. Ja mä muuten teen silleen, että mä vaan virkkaan tänne niin silmukan takareunan. Eli mä en laita koukkua tavallaan läpi tästä niin koko silmukasta. Koska sitten siitä tulee sellainen niin hirveän paksu ja raskas siitä korvahupusta. Ja 4. ja 5. riville mä lisään 2 silmukkaa tänne aina riviin. Mä en tee lisäyksiä silleen vierekkäin, koska sit siihen, että tulee vähän sellainen niin kuin ikään kuin reikäinen, niin mä teen aina vähintään 1 normaalin kiinteän silmukan noiden niin kuin lisäysten väliin. Eli tänne päähän tulisi nyt se toinen lisäys. Eli virkataan vaan niin kuin samaan silmukkaan 2 kiinteää silmukkaa. Jotta se lähtee tälleen pikkuhiljaa tästä levenemään. Ja käännetään toisinpäin ja sitten 5. rivi. Sinne samaten tehdään 2 lisäystä. Ja seuraavaksi sitten rivit 6-9. Mä teen silleen, että mä aina lisään tänne niin kuin rivin keskelle 1 silmukan ja sitten mä lisään aina niin kuin päätyyn 1 silmukan. Koska jos lisäilee hirveästi tänne niin kuin keskelle, niin sitten se lähtee silleen niin kuin kaartumaan pikkuhiljaa. Jotta sen takia mä lisään tonne päähän sitten mieluummin. Eli näytetään tästä nyt 6. rivillä, kun ollaan tosiaan kaikki noi silmukat virkattu, niin sitten vaan otetaan tätä lankakoukulle ja vedetään tästä silmukan läpi. Eli siihen tuli nyt 1 silmukka lisää tähän riviin. Ja sitten vaan riveille 7, 8 ja 9 tehdään samalla tavalla. Eli keskelle riviä 1 lisäys ja sitten tänne päätyyn 1 lisäys. Näin. Meillä on nyt tosiaan 9 kierrosta tai riviä tässä. Ja sitten 10 rivin mä teen silleen, että mä lisään tänne niinku keskelle riviä 2 silmukkaa ja sitten tonne päähän 1. Mä joudun aika usein tästä niinku tällä etusormella auttamaan, koska mä laitan pelkästään tämän niinku takareunan läpi. Jos mä laittaisin molempien silmukoiden läpi, se olisi paljon helpompi vaan työntää sinne. Mutta mä aika usein joudun sitten tällä niinku etusormella auttamaan, että mä saan tämän silmukan tähän koukulle. Ja sitten vedettyä täältä näin. Tosiaan päähän silmukka näin. Tässä huomataan, että tää rupeaa pikkusen menemään tällaiseksi kaarevaksi. Eli tää ei ole ihan tikkusuora enää tää rivi, vaan se on pikkusen tällainen kaareva. Rivit 11 ja 13 mä teen silleen, että mä rupean lisäilemään sinne niinku piilosilmukoita. Eli 11, 12 ja 13 riveihin tulisi niinku 2 lisäystä tänne keskelle riviä. Eli mä rupean leventämään tätä nyt tästä enemmän. Niin tosiaan rivin keskelle 2 lisäystä ja sitten aina sinne päähän 1 lisäys. Ja sitten aina tarvittaessa, se vähän riippuu niinku langasta ja siitä miten tiukalla sä pidät tuota lankaa, että kuinka paljon sun pitää sinne laittaa sekaan piilosilmukoita. Eli sillä sitten vedetään tätä riviä vähän niin kuin suoremmaksi. Koska tää ei ole vielä ihan hirveän kaareva, mä teen niin, että mä lisään tonne 11 riville ehkä 1 piilosilmukan ja sitten tehdään päähän 1 uusi silmukka. Eli rivi 11 lähdetään ihan normaalisti virkkaamaan näitä kiinteitä silmukoita. Ja sitten mä tykkään yleensä tehdä tämän lisäyksen jälkeen sen piilosilmukan, eli jolla vedetään tätä riviä niinku suorempaan. Eli piilosilmukka tehdään silleen, pistetään tästä silmukasta läpi, otetaan lanka koukulle ja sitten vaan vedetään se tästä läpi ja suoraan myös tästä silmukasta läpi. Eli se on piilosilmukka. Kun taas kiinteässä silmukassa me otetaan se lanka tänne näin, jotta meillä on 2 silmukkaa koukulla ja sitten uudestaan lanka koukulle ja läpi. Niin piilosilmukassa vedetään tämä lanka täältä suoraan tästä silmukan läpi. Mutta ei tehdä tuohon nyt toista piilosilmukkaa, vaan jatketaan ihan kiinteillä silmukoilla ja tehdään tosiaan vielä 1 silmukan lisäys tänne rivin keskelle jonnekin. Ja kun ollaan päästy tänne rivin päähän, niin lisätään 1 silmukka. Näin. Ja sitten rivi 12. Voi olla, että riittää, että mä teen tänne vain 1 piilosilmukan, kun tää on aika suora, jotta se ei ole ihan hirveästi vielä kaarella. Eli 2 silmukan lisäystä, 1 piilosilmukka ja päähän 1 silmukka. Ja rivi 13 näyttää nyt, että se on vähän tällainen aaltoileva, eli mä teen 2 piilosilmukkaa ja mä teen ne molempien silmukoiden lisäyksien jälkeen, että saadaan vähän suoristettua tätä riviä. Nyt on rivi 13 tehty ja tästä nähdään, että se lähtee nyt leveämään tälleen nopeammin. Sitten mä teen rivit 14-17 silleen, että mä lisään tonne rivin keskelle 3 silmukkaa
Ja mä teen sitten piilosilmukoita noin 2-3 riviin, riippuen, että miten paljon se menee kaarelle. Ja sitten mä teen joka rivin päähän sen yhden silmukan lisäyksen. Ja tehdään vaikka viimeinen lisäys tähän. Sitten mä vähän katon, että miten kaarella tää on tai miten tuleeko tähän tällaisia aaltoja. Ja kyllä siellä vähän tulee, niin mä teen nyt kolmannenkin piilosilmukan tälle riville. Ja sit vaan normaalisti tästä loppuun. Ja muistetaan lisätä tänne rivin päähän yksi silmukka. Eli sen avulla saadaan tätä sitten myös levennettyä. Sitten tosiaan vielä rivit 15, 16 ja 17. Tehdään rivin keskelle 3 lisäystä ja sitten tehdään 2-3 piilosilmukkaa. Mun pitää varmaan tehdä 3 joka riville, eli jokaisen lisäyksen jälkeen. Ja sitten päähän yksi silmukka. Eli mä teen nämä rivit nyt tosiaan tässä samalla lailla. No joo, nyt on tosiaan rivi 17 tehty, eli seuraavan olisi sitten 18 rivi. Ja tosiaan ei kannata koittaa tehdä tätä niin kuin reuna ihan suoraksi, koska se saa tässä kohtaa mennä vähän kaarelle, niin se istuu sitten paremmin se hevosen päähän. Se pitää olla vähän tällainen kaareva, eli se ei tule olemaan niin kuin tikkusuora siinä hevosen päässä, niin tähän saa muodostua vähän tästä kaarta tai aaltoilua. Kuten näette, niin tämä vähän sojottaa sinne sun tänne. Täällä on aaltoilua. Se ei haittaa mitään, koska me blokataan kuitenkin lopussa tää työ. Se saa olla miten tahansa kiemuralla. Se ei meitä haittaa yhtään. Rivit 18-22. Me lisätään aina yksi silmukka tänne rivin keskelle. Ja sitten me tehdään enemmän näitä piilosilmukoita. Eli mä oon tonne merkannut, että 6-8 perussilmukkaa. Ja riippuu vähän kustakin rivistä, että miten paljon se tälleen aaltoilee. Eli vain yksi silmukan lisäys ja 6-8 piilosilmukkaa. Ja sitten ne rivin päähän aina yksi lisäys. Ja tää on leveydeltään tällä hetkellä noin 12 senttiä, eli me ei tarvita kuin ihan joku 1-2 senttiä tänne lisää ennen kuin me tehdään sitten ne korvat. Eli tosiaan rivit 18-22 tulee vielä niin kuin normaaleina kokonaisina riveinä ennen kuin sitten tehdään korvat. Eli mä tein tänne 18 riville 6 noita piilosilmukkaa ja tosiaan sen yhden silmukan lisäyksen ja tähän päähän yhden lisäyksen. Tästä nähdään, että se ei enää aaltoile ihan niin paljon mitä äskeisessä rivissä. Sitten mä vaan teen rivit 19-22 samalla tyylillä, eli yksi lisäys ja 6-8 piilosilmukkaa ja sitten uusi silmukka tonne niin kuin rivin päähän tai rivin loppuun. Nyt mulla on rivi 22 tehtynä ja mä muuten unohdin sanoa, että kun teette noita piilosilmukoita, niin ei kannata tehdä niitä silleen peräjälkeen, koska sit sen näkee täällä. Mutta kun ne tekee täällä ei niin kuin satunnaisesti tänne, että ei tee peräkkäin, niin niitä ei sitten erota täältä. Että tää näyttää vaan tällaiselta yhtenäiseltä. Voi olla, että te joudutte tekemään enemmän rivejä, vähemmän rivejä, joudutte lisäilemään enemmän silmukoita tai tekemään enemmän piilosilmukoita. Se riippuu ihan teidän omasta käsialasta ja langasta ja koukusta, mitä te käytätte. Kuitenkin sille, että tämä alku on tällainen aika kapea, eli tämä tulee vähän niin kuin silmien väliin. Ja sitten se lähtee sitä pikkuhiljaa levenemään. Ja sitten se lähtee levenemään niin kuin nopeampaa. Eli tänne tulisi nyt seuraavana korvat, tai niin kuin ne korvien reijät oikeastaan. Kannattaa tää mitata nyt, että tää on silleen, jotta mittaatte hevosen niin kuin korvan alareunasta siitä otsan yli korvan alareunaan. Mun hepoilla se on noin 11 senttiä, niin siihen sitten lisätään muutama sentti. Eli tää koko leveys on tällä hetkellä noin 14 senttiä. Eli jota tänne jää sitten niin kuin sentti pari niin kuin niiden korvien viereen. Eli kannattaa muutama sentti lisätä. Ja sitten kun tää blokataan vielä, niin sitten tähän tulee sentti tai 2 vielä lisää leveyttä. Ja sitten lähdetään riville 23, tai siis mun työssä 23. Ja tälle riville tulee nyt sitten ne korvapalat. Elikkä molempiin tänne kun päihin, eli tähän alkupäähän ja loppupäähän 5 silmukan verran tehdään ihan normikiinteitä silmukoita. Eli tää niin kuin jää sitten sen niin kuin korvan viereen. Siinä meillä on nyt 5 silmukkaa. Ja seuraavana tehdään sitten ne korvan reijät. Eli ei ommellakaan tähän, vaan tehdään tähän vaan lisää silmukoita. Mä teen 15 silmukkaa, niin siitä tulee sitten sopivan kokoinen reikä niin kuin mun hevosen korville. Eli mä teen tästä nyt 15 silmukkaa tähän. Ihan niin kuin teen tällaisen ketjun tähän. Näin. Siinä on tosiaan 15 silmukkaa. Ja voi tehdä enemmän tai vähemmän. Eli tää on niinku se, mikä tulee olemaan korvan leveys. Eli mittaatte, kuinka leveä se tehdään hevosen korvaan. Ja teette sitten niin monta silmukkaa, kun saatte sen leveyden. Tää on jotain ehkä
Olisiko tää 4,5 senttiä leveä tää pätkä tässä. Ja siihen meni mulla 15 silmukkaa. Sitten pitää yhdistää se tänne pohjaan. Eli siihen tulisi tällainen niinku reikä ikään kuin. Eli mä taitan tän tälleen kaksinkerroin. Laitan ihan päät yhteen. Sitten mä etin täältä tämän keskikohdan. Ja keskelle mä jätän niin kuin silleen, että mä virkkaan 3 silmukkaa. Tää on nyt taitettu ihan kaksinkerroin tähän. Ja tässä olisi keskimmäinen silmukka. Sitten tässä olisi niin kuin 1 silmukka ja 3. Eli otetaan ei tota keskimmäistä, vaan 1 silmukka ennen sitä. Ja laitetaan virkkuukoukku siitä läpi. Eli meillä on tää ketju on tosiaan tässä koukulla vielä. Ja nyt on täältä lähes keskikohdasta läpi tämä koukku. Sitten lankakoukulle. Ja tehdään tästä ihan siis kiinteä silmukka. Ja näin. Nyt meillä on tässä tällainen niinku reikä. Ja se on kiinni taas tässä pohjassa. Sitten vielä teen 2 kiinteää silmukkaa tähän keskelle. Sitten tehdään tää toisen puolen tai korvan reikä. Eli taas tällainen ketju, johon tulee 15 silmukkaa. Tai mulla 15. Teillä voi olla enemmän tai vähemmän, riippuen teidän hevosen korvan pituudesta. Tai siis leveydestä. Ja siinä on taas 15. Sitten se pitää taas kiinnittää tähän pohjaan. Eli tänne reunaan mä jätin 5 silmukkaa, niin tännekin jätetään 5. Eli lasketaan tästä. 1, 2, 3, 4 ja tässä olisi 5, eli siitä läpi. Ja sitten ihan kiinteällä silmukalla taas kiinnitetään tämä ketju tähän. Näin. Ja sitten loput 4 kiinteää silmukkaa tähän, että saadaan ikään kuin tämä rivi valmiiksi. Eli siinä meillä on nyt tällaiset korvanreijät. Näistä mahtuu hyvin mun keppihevosen korvat läpi. Seuraava rivi, eli kun ollaan saatu nämä korvanreijät tehtyä, niin tää pää, jossa meillä on 5 kiinteää silmukkaa, niin tehdäänkin nyt vaan tähän kohtaan 2 riviä, eli mennään edestakaisin ja sitten lähdetään vasta ompelemaan täältä niin kuin korvanreijän yli. Tehdään tähän nyt 3 kiinteää silmukkaa. Meillähän oikeastaan on tässä enää niin kuin 4 silmukkaa, koska se 5 on niin kuin tää yhdistävä tässä. Eli 3 kiinteää silmukkaa. Sitten tähän kiinnityskohtaan tehtäisiin piilosilmukka. Eli näin. Eli 3 kiinteää silmukkaa ja 1 piilosilmukka. Sitten käännetään tää toisinpäin. Eli virkataan toiseen suuntaan. Samalla tavalla. Eli tehdään tähänkin 1 piilosilmukka ja 3 kiinteää silmukkaa. Sitten ollaan taas täällä päässä. Käännetään taas työ. Ja nyt sitten lähdetään ompelemaan tätä niin kuin tavallaan koko riviä. Eli mennään seuraavaksi tänne niin kuin korvanreijän yli. Ja tehdään se silleen, että tehdään tosiaan tähän päähän. Eli mä tein nyt 2 kiinteää silmukkaa. Sitten tässä on tällainen vähän niin kuin korkeampi kohta. Niin mä teen tähän nyt piilosilmukan. Ja sitten periaatteessa lähdetään ompelemaan tätä niin kuin korvan kohtaa. Niin siinä tehdään silleen, että tehdään vuorotellen kiinteä silmukka ja vuorotellen piilosilmukka. Eli tämä ketju tässä, nämä 15 kappaletta, mitä mulla oli. Sitten kun ollaan saatu tää itse korvan kohta tehtyä, no niin, kamerasta loppui tietysti akku. Mutta siis tähän keskelle tosiaan mä tein ihan 3 kiinteää silmukkaa. Ja ennen kuin virkataan tää toinen korvan kohta, niin käännetään toiseen suuntaan. Ja taas tehdään 3 kiinteää silmukkaa. Näin, koska tästä huomataan, että tavallaan kun tää reikä ei tule olemaan näin, vaan se tulee olemaan näin, niin meidän pitää saada tää niinku samalle tasolle. Sen takia mä teen nyt niinku useamman rivin tähän keskelle ja päihin, koska muuten siitä tulee tosi aaltoileva. Tää olisi täällä niinku tosi korkealla ja sitten tää rivi jäisi tänne, niin sit tulee sellainen huonosti istuva. Sitten taas tosiaan käännetään tämä ja taas tänne suuntaan tehdään 2 kiinteää silmukkaa. Ja sitten taas tähän korkeampaan kohtaan tehdään piilosilmukka. Ja sitten lähdetään virkkaamaan tätä toista korvaa. Eli taas vuorotellen kiinteä silmukka ja piilosilmukka koko tämän ketjun matkan. Ja sitten ollaan taas tultu tänne päähän. Niin tää pää tosiaan tehdään samalla tavalla kuin tää toinen pää. Eli tälle ekalle riville tuli ne kiinteät silmukat. Ja sitten käännetään työ. Ja tehdään tosiaan nyt vain tätä päätä. Ja sitten 3 kiinteää silmukkaa ja 1 piilosilmukka. Ja sitten taas käännetään. Ja taas 2 kiinteää silmukkaa ja 1 piilosilmukka. Ja sitten taas käännetään. Nyt tavallaan tämä niinku rivi on samassa tasossa. Eli me voidaan käsitellä taas tätä yhtenä rivinä.
Eli nämä ei enää nouse tänne hirveän paljon näitä niin kuin reunoja tai keskikohtaa korkeammalle. Eli seuraavana mennään taas tää ihan koko rivi ja mennään silleen, että näihin päihin eli tänne ja sitten myös tänne päähän tulee 2 kiinteää silmukkaa ja sitten niin kuin 2 piilosilmukkaa. Ne voi tehdä silleen vuorotellen. Eli tehdään 2 kiinteää silmukkaa ja 1 piilosilmukka. Sitten on tää niin kuin korvan osuus. Ja tää oikeastaan jatketaan niin kuin tää koko korva, tää ensimmäinen korvanreikä, keskikohta ja sitten tää toinen korvanreikä. Eli tehdään silleen, että joka toinen silmukka tulee yhteen. Ja koska me ei haluta tästä nyt enempää silleen kaarevaa, niin me tehdään piilosilmukoita. Eli tälle riville ei tule niin kuin kiinteitä silmukoita nyt. Eli vuorotellen yhteen ja vuorotellen sitten piilosilmukka. Ja aloitetaan sillä piilosilmukalla tästä. Eli se on nyt tossa. Ja sitten miten yhdistetään silmukat. Eli nyt tosiaan lähdetään kaventamaan tätä huppua. Me ei enää haluta, että se leventyy, vaan pikkuhiljaa lähdetään kaventamaan. Silmukoiden yhdistäminen, eli silmukat yhteen, tapahtuu sillä tavalla, että laitetaan seuraavasta silmukasta läpi. Mä tosiaan laitan vaan silmukan takareunasta. Otetaan lanka koukulle, vedetään siitä silmukan läpi. Näin, että meillä on 2 silmukkaa koukulla. Ja sitten ei tehdä kiinteää silmukkaa, vaan otetaan tästä vielä seuraavasta silmukasta, eli 3. silmukasta, laitetaan myös siitä läpi ja lanka koukulle. Sitten tästä silmukan läpi. Ja nyt meillä olisi 3 silmukkaa koukulla, mutta vedetään tämä lanka, joka me just otettiin tuolta, niin näiden 2 läpi. Eli näin, nyt on 2 silmukkaa yhdistetty yhdeksi. Sitten taas tehdään tähän väliin piilosilmukka. Tuosta noin. Ja sitten taas yhdistetään seuraavasta silmukasta, eli tästä takareunasta läpi, lankakoukulle, vedetään sen silmukan läpi, jätetään tähän lankakoukulle niin, että on 2 silmukkaa, ja sitten vielä seuraavasta silmukasta läpi, eli ei samasta, mistä äsken laitettiin, vaan siitä seuraavasta, koukku tosiaan siitä läpi, ja lankakoukulle, sitten vedetään siitä läpi, ja sitten myös näiden 2 koukulla olevan silmukan läpi. Ja siinä on taas 2 silmukkaa yhdistetty yhdeksi. Sitten taas piilosilmukka, taas yhteen ja jatketaan tälleen, kunnes päästään tuonne päätyyn. Ja myös tässä keskellä joka toinen piilosilmukka ja joka toinen yhteen. Ja sitten kun ollaan päästy tänne päähän, niin tähän tosiaan ne 2 kiinteää silmukkaa ja 1 piilosilmukka. Ja mä teen silleen, että kiinteä silmukka, piilosilmukka ja kiinteä silmukka. Siinä on nyt tämä rivi. Ja sitten seuraavalle riville nyt lähdetään tekemään silleen taas, että koko rivi samalla tavalla, eli ei tehdä näitä päitä erikseen. Tehdään silleen, että joka toinen on joko kiinteä silmukka tai piilosilmukka ja sitten joka toinen on yhteen. Eli vähän sen mukaan, jos tänne tulee tällaista aaltoilua, niin tällaisissa kohtaa voi tehdä piilosilmukan, mutta sitten jos on tällaista tosi suoraa, niin sitten tehdään ihan vaan kiinteä silmukka. Mä aloitan tässä nyt piilosilmukalla, koska tää oli vähän niin kuin korkeampi tää reuna tässä. Ja sitten tulee seuraavat 2 silmukkaa yhteen. Ja sitten tehdään kiinteä silmukka. Ja sitten taas tulee seuraavat 2 yhteen. Ja sitten tehdään kiinteä silmukka. Tässä kannattaa tosiaan tehdä enemmän niitä kiinteitä silmukoita kuin perussilmukoita, jotta tää ei sitten mene silleen ryppyyn, jos te lähdette niin kuin liian nopeasti kaventamaan. Näin, taas on 1 rivi tehty. Tää rupeaa jo vähän menemään tällä niin kuin pyöreäksi, eli hepan päänmuotoiseksi enemmän, koska tässä tosiaan yhdistetään noita silmukoita, niin siitä tulee tällainen vähän kaareva, ennemmin kuin se olisi sitten täysin suora. Se istuu paremmin hepan päähän. Sen takia tehtiin tossa nyt, että joka toinen yhteen. Seuraava rivi tehdään sillä tavalla, että tehdään kiinteä silmukka, piilosilmukka ja sitten yhteen. Kiinteä silmukka, piilosilmukka, yhteen. Ja jatketaan tätä rataa täältä näin. Aloitetaan kiinteällä silmukalla, sitten piilosilmukka ja sitten yhteen. Sitten taas kiinteä silmukka, piilosilmukka ja yhteen. Ja tosiaan jatketaan rivin loppuun tällä samalla tavalla. Sitten tehdään vielä 2 seuraavaa riviä samalla tavalla. Eli tosiaan 3 tällaista erilaista silmukkaa. Kiinteä silmukka, piilosilmukka ja sitten yhteen. Ja sitten jatketaan samalla tavalla kiinteä, piilo ja yhteen. Eli yhteensä 3 riviä tehdään tällä tyylillä. Sitten seuraavat muutama rivi. Mä teen varmaan 2 tai 3 riviä silleen, että mä teen niin kuin kiinteitä ja piilosilmukoita. Jos siinä tällaisiin korkeimpiin kohtiin mä teen piilosilmukan, mutta sitten tänne matalempiin mä teen kiinteän silmukan. Että tää ei niin kuin, tiedättekö, lopu heti tähän niin kuin korvien taakse, vaan me halutaan jatkaa sitä vielä vähän eteenpäin.
Eli mä teen nyt tähän suunnilleen vuorotellen kiinteitä ja piilosilmukoita. Näin. Sitten oikeastaan meiltä puuttuu niin kuin päättelyrivi. Tehdään toi päättely. Eli vaan kaikki silmukat yhteen. Tai siis sille, että laitetaan aina 2 kerrallaan yhteen. Että kuitenkin siihen riviin vielä jää joitain silmukoita. Mulla jää tähän nyt vielä 3 kokonaista silmukkaa. Teillä voi olla eri määrä. Riippuu vähän siitä, että minkä kokoisen hupun te teette. Sitten vaan päätellään. Ja kannattaa jättää tähän jonkun verran häntää. Mä jätän ehkä joku 10 senttiä, niin sen saa sitten solmittua vielä. Ja sitten tosiaan vaan, kun on lanka katkaistu, niin vaan vedetään tää läpi täältä. Elikkä siinä. Ja tässä kohtaa tää huppu on nyt tosi tällainen niinku ryttynen ja meinaa mennä vähän kieroon. Mutta se hoidetaan sitten tosiaan tuolla blokkaamisella. Seuraavaksi vaan tehdään nämä reunat tähän. Eli mä otan tän tummemman pinkin langan täältä ja otetaan täältä tämä langan pää. Mä haluan yhdistää sen tähän lankaan, joka on täältä, mistä me aloitettiin. Me vaan virkataan tää niin koko reunan ympärys ihan tuollaisella normikiinteällä silmukalla. Eli laitetaan täältä virkkuukoukku läpi. Sitten otetaan tää tumman pinkki lanka täältä koukulle. Sitten kierretään lanka tuolta ja silmukan läpi. Sitten vaan jatketaan tähän suuntaan, eli seuraavaan silmukkaan ja ihan kiinteitä silmukoita. Tässä kohtaa mä solmin nämä päät täältä yhteen, ettei se lähde purkautumaan. Eli tää niin kuin vaaleampi pinkki ja sitten täältä tää tummempi pinkki. Mä teen siihen ihan tollasen tuplasolmun. Sitten vaan jatketaan tän reunan ympäri virkkaamista. Eli ihan tämän koko hupun ympäri. Tehdään tähän reunaan kiinteä silmukka. Tääkin tosiaan tuo ihan pikkusen leveyttä tähän huppuun ja sitten tällaisen niin kuin siistitymmän reunan. Kuten tästä näkyy, tää on tällainen vähän epätasainen tää reuna, niin kun me tehdään tähän tällainen virkkaus, niin siitä tulee ihan tuollainen tasainen ja siisti. Ja tää reuna kannattaa muuten tehdä sellaisena aika niin kuin löysänä, että se ei sitten vedä sitä kieroon. Nyt on tosiaan menty koko reunan ympäri. Mä katkaisin langan ja vedin sen tuosta silmukasta läpi. Elikkä tää koko reuna on nyt menty läpi tuolla tummemmalla pinkillä. Seuraavana mä päättelen nämä päät tänne. Elikkä kaikki nämä langan päät, mitkä on täällä, niin mä vaan pujottelen niitä tänne vähän sikin sokin silleen, että ne ei lähde varmasti purkautumaan. Nyt on tämä päätelty. Seuraavaksi mä käyn nyt vesihanan alla kastelemassa tämän, eli aika lailla läpimäräksi. Ja sitten mähän puristelen ja pyyhkeellä painelen tästä enimpiä vesiä pois, että se ei ole, tiettäkö, sellainen niin kuin vettä nokkuva. Ja tosiaan se on se niin kuin blokkaamisvaihe, eli blocking englanniksi. Mä en löytänyt, onko sillä oikeasti niin kuin suomenkielistä sanaa. Törmäsin ihan sanaan blokkaaminen, niin mä käytän nyt sitä. Nyt tosiaan on tää korvahavupohja tässä. Mä kastelin tän. Ei jätetä sitä niinku silleen vettä nokkuvan märäksi, mutta tää on kuitenkin vähän tällainen kostea. Nyt huomaatte, että siitä saa paljon helpommin niinku venyteltyä. Eli mä vähän venyttelen sitä nyt tässä joka suuntaan, jotta justiin saadaan sitä niinku vähän leveämmäksi ja isommaksi. Ja sitten, jotta näistä reunasta tulee sellaiset niinku pyöreät. Eli näin. Se on nyt vielä tästä kohtaa vähän hassu, kun se ei oo. Sitä ei ole tosiaan vielä blokattu. Seuraavaksi mä laitan tän hevosen päähän. Eli mulla on tässä heppa nyt. Laitetaan siis tää ihan vaan hevosen päähän. Elikkä korvanreijät näin. Tää on tosiaan ponikokoinen hevonen, eli tää ei ole niinku normikokoinen, joten tää huppu on tälle pikkusen liian iso, mutta mulla ei tällä hetkellä ole siis normaalikokoista hevosta valmiina tai edes niinku täytettynä, joten mä joudun käyttämään nyt vähän liian pientä heppaa tässä. Mutta pääasia on, että me saadaan se niinku silleen kaarevasti tähän ja että se sitten muotoutuu oikein. Nyt mä otan täältä nuppineuloja ja sitten vaan niin venytellään tätä ja koitetaan muotoilla se tähän niin silleen, että se muotoutuisi pikkusen kaarevaksi. Mä aloitan laittamalla niin tämän pään tästä nuppineuloilla. Siitä tulisi joku tämän pituinen. Tää nyt ei ole mikään paras tässä näyttää, mutta tää on nyt ihan liian pieni hevonen tähän huppuun. Kannattaa aika tiheesti laittaa näitä nuppineuloja. Ja sitten varsinkin tässä niin korvien edestä koitetaan saada se niin leveäksi molemmilta puolilta. Eli vähän venytellään silleen, että tää ei niin jäisi tästä keskikohdasta silleen niin myttyyn tai tälleen niin liian korkeaksi, vaan koitetaan vetää se silleen, että se olisi mahdollisimman tasainen. Nyt meillä on siinä ihan liian iso huppu ihan liian pienen hevosen päässä, mutta pääasia, että se muotoutuu tässä niin nyt oikein. Eli siitä tulee vähän tällainen niin kaareva, eli tästä otsan kohdasta lähinnä. Ja jotta me saadaan sitten ne korvapalat sinne oikein, että ne korvat ei sojota, tiettäkö, tähän suuntaan.
Tässä kohtaa prosessia voisi nopeuttaa esimerkiksi hiusten kuivaajalla, voisi kuivata tämän tai jollain vastaavalla, mutta mulla ei ole hiusten kuivaajaa, niin mä taidan jättää loppuillaksi ja ihan yöksi tämän hupun tähän hevosen päähän. Ja sitten huomenna se on kuivunut, niin mä näytän miten nuo korvat tehdään. Nyt on tosiaan jo seuraava päivä. Tää korvahoppu on nyt tässä kuivunut. Eli otetaan se pois tän hepan päästä. Eli tässä on tää pohja. Se on nyt tällainen muotoutunut, kuten näette. Eli se on tällainen vähän niin kuin tavallaan pyöristetty tästä keskeltä. Niin se istuu sitten hevosen päähän tosi hyvin ja niin kuin pysyy siinä päässä paremmin. Ja nyt meiltä puuttuu vaan tosiaan korvat näistä korvanreijistä. Ja sitä varten mulla on kangasta täällä. Senhän voi tehdä siis ihan virkattuna nuo korvat. Mä näytän sen tässä vielä lopussa. Mutta mulla on tässä nyt suunnilleen samanväristä kangasta, mitä niin kuin nämä reunat on. Niin mä leikkaan siitä suunnilleen tämän malliset palat. Eli ikään kuin kolmiot, joista tulee sitten korvapalat. Eli niiden pitää olla niin kuin sen kokoiset, että hevosen korvat mahtuu sinne ilman, että ne niin kuin menee ryttyyn. Mutta mä leikkaan tästä nyt nopsaan ne korvapalat ja näytän sitten teille. Joo. Eli mä ompelin tän toisen korvan jokasaan, mutta siis leikataan tällaisia suunnilleen kolmion mallisia korvapaloja 4 kappaletta, koska yhteen korvaan tosiaan tarvii 2 palaa. Ja mä oon tehnyt tästä sellaisen, että niinku tää tavallaan sisäreuna on ihan tällainen suora, mutta sitten tää toinen reuna on pikkusen tällainen kaareva. Ja sitten niinku tää pohja, tää ei ole ihan niinku suora. Se on niinku pikkusen tavallaan toi korvan kärki osoittaa tonne suuntaan. Elikkä ei ole vaan sellainen kolmio, joka sitten olisi niinku kärki osoittaa tänne ylöspäin. Koska tää huppu on vähän muotoiltu. Eli tää ei ole suora, tää ei tule hevosen päähän suoraan. Hevosen pää on vähän pyöristetty tosta niinku korvien ja otsan kohdasta. Niin jos meillä olisi sellainen suora pala, niin sit se istuisi tosi huonosti. Ne korvat sojottaisi jopa niinku ulospäin. Niin sen takia mä teen tästä reunasta pikkasen tällaisen viiston, jotta tää sivu on niinku lyhyempi kuin sitten tää pitkä sivu. Niin tällaisia paloja leikataan yhteensä 4 kappaletta. Eli mulla oli tässä 4. Tässä on nyt 2 ommeltu yhteen. Tosiaan aina 2 ommellaan yhteen. Vain 2 sivua. Eli tää suora sivu ja sitten tää kaareva. Jätetään tää lyhin sivu ompelematta. Eli mä ompelen vielä nämä palat tästä. Ja sitten vaan käännetään tää korvapala oikeinpäin. Eli se olisi tän näköinen sitten oikeinpäin käännettynä. Ja se sitten kiinnitetään tänne aukkoon. Mutta mä tässä välissä ompelen nyt nämä vielä yhteen, jotta saadaan toi toinen korvapala. Nyt on molemmat korvat tosiaan ompeltu kasaan. Sitten vaan käännetään tää korvahoppu niin kun, että ommellaan nää nurjalle puolelle. Niin pujotetaan tää korvapala tästä aukosta läpi. Eli tää on niinku se korvahoppun nurjapuoli, eli alapuoli. Ja ommellaan ne tälle puolelle kiinni. Kangas vaan tätä virkkausta vasten. Näin. Ja sitten ommellaan tästä niinku nämä yhteen. Tästä nyt näette, että vielä on tää niinku toinen puoli ompelematta. Ja tää on sitten ommeltu. Eli mä ompelen nyt tästä tämän korvan loppuun ja sitten on toisen korvan ja näytän teille lopputuloksen. Korvat ommeltu tänne reikiinsä. Ja näin sit vaan käännetään tää oikeinpäin. Tässä on nyt viimeistelty korvahuppu. Se on vähän tällainen kaareva ja nämä korvatkin on vähän sen muotoiset, niin se istuu tosi hyvin hevosen päässä ja pysyy sen päässä paremmin. Mä näytän vielä, miten tehdään niin nämä virkatut korvat, jotta miten ne korvat tehdään niin kuin nimenomaan virkkaamalla langasta eikä tollei kankaasta, niin kuin mä yleensä teen. Niin mä virkkasin tällaisen suunnilleen kolmionmallisen palan ja mä käytin tosiaan tähän kiinteätä silmukkaa. Ja tietysti niin kuin silmukoiden lisäyksiä ihan tonne rivin keskelle ja sitten päihin lähinnä. Ja toi pää on pikkusen tällainen tylppä, eli mä en tehnyt siitä hirveän terävää, koska mä tuun niin taittaan tämän kaksinkerroin. Mutta toki voisi siis tehdä tällaisia pienempiä kolmioita, 4 kappaletta, ja sitten aina yhdistää niistä 2. Mutta mä teen tälleen vähän helpomman kautta. Sitten vaan taitetaan tämä niin sanottu iso kolmio tälleen kaksinkerroin. Sitten mä teen niin kuin virkkaamalla. Tässä kun nyt on taitettu kaksinkerroin, että siitä tulee tällainen korvanmallinen, niin mä vaan virkkaan tämän reunan. Eli ton avonaisen pitkän reunan niin kiinni, niin tosiaan pujottelen tuota lankaa vaan tuosta näiden molempien puolien läpitte, kunnes sitten saadaan koko matkalta se niin kuin yhteen. Sitten tosiaan solmitaan solmut tonne päähän ja mä vielä käännän tämän toisinpäin, eli niin sanotusti oikea puoli ylöspäin. Ja kuten näette, niin nyt se on tällainen korvanmallinen pala ja sitten vaan virkataan nämä korvapalat kiinni, eli ihan samalla tavalla kuin mitä tehtiin noiden kangaskorvien kanssa, mutta ompelemisen sijaan mä virkkaan nämä.
Eli ihan laitan niin kuin koukun näistä molemmista silmukoista läpitte, eli tämän niin kuin hupun pohjan ja sitten tämän korvan silmukan läpi. Ja sitten mä aina niin kuin vedän ton langan tuolta läpi ja tuolla tyylillä meen sen koko korvapalan ympäri ja ton aukon, että saadaan se korva yhdistettyä siihen. Tän voi myös ommella, eli virkkuukoukun sijasta voisi käyttää neulaa. Ja tää oli tällainen tilauskorvahuppu. Tähän haluttiin virkatut korvat, mutta mä itse tekisin mieluummin nimenomaan kangaskorvia, koska niissä saa vähän paremman muotoiset ja ne sitten istuu paremmin hevosen päähän. Mutta ihan miten itse haluatte. Mä itse suosin enemmän noita, missä on kangaskorvat. Siinä on nyt tosiaan toi meidän pinkkikorvahuppu valmiina ja sit mä tein vähän tällaisen pienemmän koon myös. Mutta tässä oli nyt tää virkatun korvahupun tutoriaali. Toivottavasti tästä nyt oli jotain hyötyä. Musta tuntuu, että tästä tulee ihan hirveän huono tutoriaali. Yritin nyt parhaani mukaan selittää, että mitä niin kun minä teen kullakin rivillä, mitä silmukoit mä laitan sinne ja kuinka paljon mä lisäilen. Mutta se on vähän sellaista kokeilemista itselläkin. Ja katsotaan, jos tulevaisuudessa vähän enemmän kehityn näiden tekemisessä, jos tekisin sitten ehkä vähän paremman tutoriaalin. Mutta toivotaan, että tästä nyt oli edes jotain hyötyä. Ja ei muuta kuin kiitos katsomisesta. Muista jättää seuraavia tutoriaaliehdotuksia videon kommentteihin. Tykkää videosta ja tilaa kanava, jos et ole jo tilannut. Ja sen pidemmittä puheitta nähdään seuraavalla videolla. Siihen asti, hei hei!